sellainen mustakala saatiin tällä kertaa aikaiseksi. Kertokaa nyt, miten mieltä olitte itse siitä, ja jos te haluatte nähdä... Mitä? Ja morjesta vaan, se on Slinkoon. Takaisin määrättiin parissa. Viime kerralla, kun me oltiin pelaamassa täältä Javastin kanssa Build Battlea, niin me pelattiin Teemo ja Taika sekä sitten Javastin kanavalla Bussi. Mä jätän siihen Taikaan ainakin linkin tuonne oikealle ylös, jos haluatte sen nähdä. Ja tosiaan te tykkäsitte niin paljon näistä videoista, niin me ajateltiin, että me tehdään näitä lisää ja tästä tulee tosiaan nyt sitten kokonainen sarja kyseeseen. Eli tätä tulee silleen silloin tällöin ja vähän milloin sattuu. Ja tota noin, niin joo, mennään taas katsomaan sitten, että miten meillä oikein pelit menee, ja joo, ei mulla muuta, mennään katsomaan, että miten meillä oikein menee. Yeah, let's go. All right, noni. Teddy Bear Bike. Bike voisi olla ihan jees. Se voisi olla ihan hauskaa, se nyt voi tulla taas iso vaan, katsotaan miten käy. Siihen mulla olisi ihan siisti visiokin kyllä, jos se tulisi okay. Please. Haluatko yes, kertoa, mistä lähdetään liikkeelle? Mä voisin aloittaa tekemällä noi pyörät. Okei, okay, millä materiaalilla? Mä teen light grey woolista. Mä teen tähän tän keulan nyt sit. Joo. Mä en pysty auttaa sua ennen kuin sä kerrot vähän, että millainen idea joo. Siinä on sitten. Noi. Mä voitais tehdä vaan tosi iso taas. Okei. Okay. Olisikohan tos tarpeeksi pyörällä koko? Oliks toi 4 vai 5 pitkä? 4, okei. Okay. Vai pitäisköhän sit tehdä 5? No en mä kyllä enää jaksa vaihtaa. Ei, se on 4 ihan hyvä. Ei enää jaksa vaihtaa. Noin. Noin, okei. Okay. Sitten. Mä voin tehdä vaikka sitä runkoa, jos sä oot keksi jonkunnäköiset pinnatukset tai muuten. Mä voin miettiä niin, tuleeks tohon pinnat tosiaan. Tähän voitais tehdä nää osat. Tohon suunnilleen. Sä voit sit, tai noit voi katsoa sit myöhemmin vähän lisää. Joo, aivan toi on niinku joo. Toi on niinku punainen pyörä. Joo. Cool. Mä yritän miettiä, mitä se menee. Siis tästä se menee... Sä teet jo sitä. Mutta eikö sitä mene niinku alaspäin? Joo. Tässä menee eka alaspäin ja sit toka tulee vielä ylhäältä. Tai riippuen pyörästä, niin. Onko se naisten vai miesten pyörä. Olisiko toi ihan ok pituinen? Joo, ei tohon paljon kyllä enempää voi laittaa. Okei, okay, mä alan tekemään sitä toista rengasta sitten. Joo, mä teen tähän vielä tän osan. Näin. Okei, okay, tosta tuli varmaan ihan hyvä. Joo. On muuten tosi kaukaa toi. Ai niin, ja tästä tulee se ongelma, että tuohon pitäisi saada sit vielä tehtyä jotain tänne takaa. Se on muuten väärässä kohtaa se pyörä. Pyörän taakse, hupsori. Joo, sinne pitäisi saada jotain sinne pyörän taaksekin tehtyä tyyliin. No ei sinne, ei tarvikaan, ei se olisi paljon. Okei, okay, no joo, tää on ihan hyvässä kohtaa sit. Noi, toi toho. Okei, okay, hyvä. Sitten mä voisin käyttää iron blockkeja, vähän eri juttu. Joo. Kokeillaan kerran. Ja mitä sä teet siitä? Tän käsijutun. Tai mikä tää nyt on, ohjaustanko? Joo. Niin se rautaosa, mikä niissä nyt on, niin... Okei, tästä tuli kyllä nyt vähän yksinkertainen, että... Vois käyttää itse asiassa fensee ja tehdä niinku vaihteet, tai se mitkä siellä menee ne. Siitä voisi tulla ihan kiva. Joo, kuulostaa hyvältä idea. Tästä tulee aika lähekkäin nää renkaat, mut... Ei sillä vaan voi mitään. Ei oikein voi vaihtaa. Ei oikein. Noi, tommonen tulee tohon, hyvä. Sitten miten se toinen vaihde yleensä menee? Se tulee niinku tonne taakse silleen. Jännästi. Sehän menee tänne väliin yleensä. Näin. Mä otan itseasiassa kans. Sä et käyttänyt sitä iron juttua mihinkään? Käytin mä sitä tonne. Okei, okay, no sit mä käytän itseasiassa just samaa asiaa. Eli mä teen tänne näin tarakan. Joo, okei. Se voi olla ihan hyvä idea kyllä. Mä teen tohon tuon, noin hyvä. Tästä tulee ihan hyvän näköinen juttu. Joo. Toi on kyllä nyt... Ei, toi on ihan äly. Katoppa vähän kauempaa. Niin se on ihan lähekkäin, mä tiedän. Voi vitsit. Kato kuin korkea toi on toi yksi. Niin. Mä en oikein tiedä, miten tosta pitäisi saada niinku paremman näköinen, mutta... Pakko meidän yrittää vähän ottaa joo, alemmas. Joo, mä muokkailen sitä vähän, mutta tota noin... Mä otan tätä alas. Mitä sä otat alaspäin? Sitä? Ei, se on ihan ok varmaan. On se mun mielestä liian korkea. Okei, mä ajattelin tässä silleen, että mä teen tosta noin. Pakko yrittää jotenkin pelastaa tää vielä. Tähän okay. Tulee satula. Joo. Mä teen satula itse asiassa. Nyt olisi aikaa miettiä liikaa. Mä en löydä oikeet. Tästä on pinkki kello. Mä olisin jonkun nahkan näköisen, mutta kun mä en tiedä mikä on nahkan näköinen, niin mä teen tästä vaan.
Itseasiassa musta olisi parempi varmasti. Musta satula. Itseasiassa ihan ok satula. Noin. Sitten voisi tähän tehdä vielä tämmöisen valon. Se voisi olla ihan kivan näköinen. Joo. Pitää tuonne pyöriin vielä käydä tekemään ne pinnotukset. Mistäs me ne tehdään? Ei mitään hajuu. Onko sulla ehkä fensestä vaan. Ei hitsi, tästä tulee muuten epäsymmetrinen, kun me ei tehty viiden korkeita. Joo, mä tiedän, että siinä kävi ehkä vähän silleen, mutta... Olis pitänyt sittenkin vaihtaa. Joo, tosta näytetään noin pois. Noin pois, näyttääks toi paremmat nyt? Näyttää, se näyttää vaan ihan hirveältä, mutta... Ei vitsi. Oi voi. No, nyt ei voi mitään, täällä mennään. Täällä mennään, joo. Ei tää nyt niin huonoa, mitä voisi kuvitella, mutta... En mä usko, että me viimeiseksi jäädään. Ei me viimeiseksi jäädä. Kyllä tästä ihan ok tulee. Mulla jäi kesken toi tarakkaakin vielä. Se voisin tehdä tässä kohtaa nytte. Joo. Tohon kohtaan toi. Mä tehdään nää... Mitä nää nyt on, nää pinnotusjutut? Okei, tääkään näyttää mun mielestä aika kamalalla, mutta ei voi mitään. Ei, kyllä tästä ihan hyvä tulee vielä. Ei mitään hätää. Niin sä sanoit yhdessä sirkusteltassakin. Se, kyllä tästä vielä ihan hyvä tulee, ei hätää. Totta kai tulee hyvä. Okei, noit pitäis siis ottaa alaspäin. Mä oon sitä mieltä, että näit pitää ottaa kaksi alaspäin. Mitä? Sitä punaista. Juu, ootan mä sitä. Joo. Ai sori. Varmaan enemmänkin. Tohon joo. Mä ajattelin vetää tälle. Okei, mä alan tekemään tätä toista pinnotusta täällä näin. Mitäs joo. Sä teit se? Sillä ei varmaan väliä, että se ei ole samanlainen, mutta... Mä katsoin vaan, että se on sama materiaali kuitenkin, se riittänee. Joo. Mä heitän noihin pyöriin vähän vielä paksut, että ne on tommoset kulmajutut. Joo. Noi. Mä teen sen saman sit sinne kans. Noi, meillä on minuutti aikaa. No niin, hyvin riittää. Tulee kiire. Noi. Okei. Tommonen. Vähän tää on kyllä huvittavan näköinen. Ei tätä sitä ei voi kieltää. No ei voi kieltää, että ei ole huvittavan näköinen, mutta on se kyllä hieno. Tosta voisi tehdä tolleen mun mielestä, toi sopisi paremmin tohon. Yritän keksiä tänne vähän jotain, mistä saisi siistimmä. Joo. No ei tää kyllä nyt ihan huono ookka. Tohon voisi laittaa jotain tähän näin. Joo, mä laitan siihen. Laita vaan jotain parempaa, no hyvä. mitä no. Mä laitan, että se pitää tarakalla? Äkkiä nyt keksi jotain. Nyt. Mitä sillä on täällä yhdessäinen puu? Tikku tarakalla, okei. Okay. Se voisi olla tollanen lapio, mutta ehkä nyt alkaa olla. Mä laitan yhden blogin tohon ja sanon silleen, just kerkesin. Jee, mulla tuli vähän sama fiilis. Kivan näköiset pyörät. Toi näyttää vähän kuntopyörät. Toi näyttää olekin semmoisella sirkuspyörällä, mitä niissä on noissa pellekouluissa. Mä annan sille kyllä ok. Mikä tää on? Tää on joku kruisari. Ihan ok, mä sanoisin kans. Aika samaa luokkaa tuon äskeisen kanssa. Wow, nyt on hieno. Wow, kenen tää on? Vitsi, tässä on ollut ammattilaista asiaa. Jolle on legendari. Ei tuttuja tähän legendari. Kolme legendari. Oh yes! Oh my god, nonni! Musta kyllä, en mä nyt tiedä, oliko toi ihan legendaariarvoinen. No oli se kuitenkin aika iso pyörä tollanen. Oli se kyllä aika hyvä. Tää on ok. Tää voi olla no joo, ok. Mahtavaa. Just sanoit, tää ei tää kyllä ihan legendaariarvo. Oho! Joo, mä katsoin, että siellä oli kolme legendaaria ainakin. Tääkin on ok. Sit se on kans säädöstävä, kun on niitä, jotka antaa kaikille puupisille, että sais paremmin. Tää on hieno. Niin. Tää on manna joku kuudi. Tässä on hauska idea. Joo, mäkin annan, tää on hyvä. Tää vois melkein antaa, no joo, hyvä. Se oli siinä, että mä olisin antanut epikin. Tässä on jäänyt kesken kai. Tästä pitäisikö näitä olla keskeltä kiinni? Niin, joo. Tässä on kaksi pyörää. Se oli ihan hieno kuitenkin. Jes, tää on... Omena sinä olisi voinut laittaa. Toi omena on kyllä hieno, mutta tää on... No on tää pyörä, ok. Joo, mäkin annoin ok. Musta tuntuu, että me voitetaan tää. No mustakin. Okei, no nyt on kanssa aika hyvä. Tää on ihan... Joo. No kuudi. Toi pyörä on vähän pieni, mutta on se ihan ok. Jos kukaan ei saa legendari, niin se on varmaan voittaa. Jep. Tää on ok. Musta pyörä ja musta mies, hetkonen. Yes. Yes. Niin. Kaikki muut jäi alle 100 pisteen ja me ollaan 167. Jep. Hyvä. Keke.
GG. Tää oli hieno. On tyylikäs. Oli. On tyylikäs. Yes. Okei. Okay. No niin, nyt tämä. Yes. Mahtavaa. Mennäänkö me lobbyyn? Joo. Ja tällä kertaa onnistuttiin taas vihdoin ja viimein saamaan uusi legendari. Onnistui todella hienosti tää pyöräteema. Slinkonin kanavat löytyy teema Mustekala. Me onnistuttiin siinäkin aika hyvin. Siihenkin tuli tosi paljon pisteitä, että kannattaa mennä katsoa, että miten siinä pelissä kävi. Mut joo. Me nähdään varmaan sitten seuraavan videon tai striimin parissa todennäköisesti video ja kertokaa vaan, että onko tämä sarja hyvä idea ja jatketaan vaan lisää. Mut joo, ei siis muuta. Adios, amigos.